Hei! Me olemme nyt Korson asemalla. Ja nyt tulee K-juna Helsinkiin. Me olemme menossa nyt junalla Helsinkiin. Me teemme retken Itäkeskukseen. Tulee Pasila. Tuolla näkyy Linnanmäki. Saavumme Helsingin päärautatieasemalle. Nyt me saamme Helsingin päärautatieasemalle. Tuolla on K-juna Keravalle ja I-juna lentoasemalle. Rata loppuu tähän. Tuolta lähtee juuri Intercity-juna. Tuossa on R-juna Riihimäelle. Tämä juna ei ole käytössä. Nyt me menemme Rautatientorin metroasemalle. Nyt me olemme täällä metroasemalla. Rautatientori. Me menemme siis metrolla Itäkeskukseen täältä Rautatientorilta. Nyt juna tulee. Me menemme vaunuun 168. Nyt tunneli loppui. Kalasatama, Tiskehamnen. Nyt on Kalasatama. Tuolla on M200.
tie. Seuraavana on Itäkeskus. Nyt on Itäkeskus. Tämä juna jatkaa Vuosaareen. Olemme täällä Itiksessä. Me olemme nyt täällä Hansasillalla. Me olemme nyt täällä Stockmannissa, B4-kerroksessa. Tältä täällä näyttää. Nyt me menemme B5. Tämä on ulkoparkkipaikka. Tältä täällä näyttää. Tuolla juuri M200 lähtee. Eli me olemme nyt täällä Itäkeskuksen metroasemalla. Täältä täällä näyttää. Nyt metro tulee. Tuolla juuri toiseen suuntaan pysähtyy. Nyt tuo lähti. Tämä on vaunu numero 145. Ovet sulkeutuvat. Metro pysähtyi hetkeksi. Tuolla tulee M200 vastaan. Nyt on Siilitie.
Sörnäinen. Nyt on rautatientori. Täältä me lähdimme silloin, kun menimme Itäkeskukseen. Mutta nyt me jatkamme täältä Ruoholahteen. No niin. Ruoholahti, päätöasema. Juna menee kääntöraiteelle. Pyydämme matkustajia poistumaan junasta. Nyt tulee Ruoholahti. Nyt me odotamme, että juna käy kääntöraiteella ja sitten me lähdemme sillä toiseen suuntaan. Nyt se juna tulee. Me Rautatien torilla pois. Me menemme 739 bussilla takaisin. Olemme nyt täällä takapenkillä. Tuossa on Sipeä kotileipä. Me jäämme tässä pois. Tällainen oli retki Itäkeskukseen. Hei hei!